2001 vuodesta asti on ollut naisten maajoukkueen mukana. Ja sitten kuinkahan monet MM-kisat siinä on käytykään, en muista etes. Ja nyt on 4 olympialaisia valmistautumassa ja sitten yksi välivuosi oli. Kyllähän se näkyy semmoisena tietenkin, niin kuin, että ehkä enemmän se kilpailutilanne näkyy siinä, että kumminkin isot kisat tulossa ja muuta, mutta ja kyllä niin kuin ihmiset on tehnyt hyviä valintoja sen eteen, että menestytään sitten taas Sotsissa. No, yhtenäinen joukkue ja hyvä luistelu ja me ollaan tosi hyviä puolustaa, että se on ainakin ne meidän vahvuudet. Mikä sun oma paras olympiamuisto on? No, kyllä se nyt Vancouverin pronssi, kun se ratkesi, niin se on se kaikkein hienoin.